No niin, Teemu Lumätti tässä taas, terve. Jaha, tervetuloa taas kiekkomaailmaan, eli kiekkomaailma numero 5 on luvassa. Ja eli kiekkomaailma on tämmöinen Teepolun ja mun tekemä videosarja, missä maistellaan pääasiassa puerteita. Et ehkä laajemmin näitä tämmöisiä puristettuja teelaatuja, mutta niistä on suurin osa puerteita, niin pääasiassa ne on puerteita. Ja mulla oli tuossa edellisessä kiekkomaailman nelosessa oli supueri, eli se supueri on semmoista niinku tummaksi fermentoituu puerteita. Ja mä en nyt tässä mene niihin perusteisiin ihan hirveästi. Ja sama linja jatketaan. Nyt tässä on semmoinen, mulla oli semmoinen ajatus, että viime kertaa niin, että mä maistoin niin kuin ensimmäistä kertaa, kun mä oon sitä maistanut niitä tässä videossa, ja nyt tämän kanssa sama asia, mutta nyt tässä onkin niin kuin niin, että niin kuin näkyy, niin tämä tongi onkin avattu, että tästä on otettu kakku, ja sitten tosiaan mulla on yksi aukinainen kakku, ja tässä kävi itse asiassa sillä tavalla, että mä kuvasin tämän jo aikaisemmin, tämän maistelun tälle teelle, ja sitten mun läppäri hajosi, ja mulla on sattu olemaan ne videotiedostot siinä läppärillä, ja vaikka se varmaan saadaan korjattua, mä saan ne tiedostot sieltä, niin, niin nyt tätä julkaistaan kerran joka suunnuntai tätä kiekkomaailmaa, tai se on tavoite, niin, ja nyt mä en vaan saa niitä, siinä ei ole vielä korjattu sitä läppäriä, mun on pakko maistaa uudestaan, tehdä uudestaan tämä video. Et nyt täytyy myöntää, että tämä ei ole, niin kuin, ei ole ensireaktio, mutta ei ehkä ei sillä ole niin suurta väliä, mutta kuitenkin kiekkomaailma numero 5. Ja nyt sitten tästä teestä niin taas shoe-pueria, tällä kertaa eli se on tätä tummaksi fermentoituu pueri, eli siellä tehtaalla sitten kastellaan ja keotaan niitä lehtiä, että se vähän niin kuin kompostoituu se tee, ja sitten se puristetaan sen jälkeen. Ja nyt tämä shoe-pueri, niin tämä on myös 200 grammanen, tai kans, eihän se viime kertaa ollut 200 grammanen, siinä kiekkomaailma kolmosessa, niin siinä oli semmoinen ma'anshan, eli semmoinen satulavuoren, ja se oli sheng-pueri, se oli 200 grammanen, nyt tämä on samalta tuottajalta kuin se, eli tämä tuottaja on tämmöinen Linsangin alueen tuottaja, eli Linsang on se, missä on tämä A ja myös tämä, mistä tämä tulee. Ja tämä on nyt sitten niiden teetä, mutta tämä onkin shoe-pueri. Ja tämä on 200 grammanen kiekko, ja sitten tulee tämmöisestä hongissa, eli tämä on pino, mistä tulee 5 kappaletta, että siinä on niin kuin 1 kilo näitä. Ja eli 5 kertaa 200 grammaa on kilo. Ja siellä on se Linsang on se niin kuin prefektuuritason alue, ja sitten siellä on semmoinen kuin Yongtyö, tai Yongde kirjoitetaan, mutta Yongtyö se lausuttaisi, niin, niin se on semmoinen niin kuin piirikuntatason juttu, ja nyt tämä on semmoinen kuin Mangfei-niminen vuori, mikä on siellä Yongtyön alueella, ja se Ma'an vuori, se satulavuori, niin se on siellä Linsangissa, mutta se on semmoinen Chenkang-niminen alue taas se, ja ne on niin kuin melko lähekkäin, ja niin nyt tämä Mangfei, mistä tämä tee tulee, niin, niin se on kans, niin kuin se on jopa kohtuu kuuluisa, se on sitä Ma'an-shania kuuluisampi mun mielestä, ja niin erityisesti niin kuin tunnetaan, niin kuin vanhoista, siellä on paljon vanhoja teepuita ja shengpueria, tietysti shoe-pueriakin, mutta ehkä se shengpuer on kuitenkin vielä enemmän se juttu, että se on silloin semmoinen niin kuin aika voimakas maku sillä Mangfein puerteella. Ja nyt sitten tämä shoe-pueri, niin tämä on nyt just tämmöistä samanlaista niin kuin vanhojen puitten pueria, ja toisin kuin mä puhuisin edellisestä, semmoista edellinen shoe-pueri, niin se oli semmoista niin kuin tyypillistä plantaasiteetä, niin tämä on nyt tätä vanhojen puitten pueria. Ja niin kuin mä oon tuossa aikaisemminkin sanonut, että mä itse asiassa on vähän aina epäileväinen sen, että kun tehdään vanhoista puista, tehdään shoe-pueri, usein ne jää niin kuin mun maku vähän pehmeiksi ja semmoiseksi miadoiksi jollain tavalla. Ja niin tämä on nyt sitten tavallaan niin kuin sitä kaavaa noudattaa tämä. Mä voisin tuosta pikaisen näyttää tai no miksi mä näytän vaikka tuota kakkuakin, miltä se näyttää, sekin olisi varmaan ihan järkevää. Tosi tämmöinen niin kuin kiinalaisen näköinen paketti, että tämmöistä tosi punaisen puhuvaa ja näyttää semmoista, että siellä lukee 200 grammaa. Sitten tuossa taustassa, niin mä voin tuosta toisesta vaikka näyttää, niin eli tuolla näkyy sitten, niin 2020 niin kuin näkyy, niin vuosi, ja nyt tämä on itse asiassa semmoinen tarina tästä teessä, että tämä on 2020 vuonna puristettu, mutta itse asiassa 2012 vuoden teetä. Eli 2012 vuonna on tuotettu shoe-pueria, ja niin se on irtolehtisenä niin 2020 vuoteen asti. Ja nyt sitten 2020 vuonna niin tämä on vaan puristettu kakuiksi. Että niin semmoinen tarina on tässä. Tuossa on sitten tuo kiekko. Jos mä näytän tuosta hiukan, niin toki on hyvin tumman näköistä. Ja nyt siihen edelliseen, mikä oli se Lao Panchang nimellä ollut shoe-pueri, mikä ei todennäköisesti ollut Lao Panchangin, mutta jotain Panchangin lähistön teetä ehkä, niin siinä oli pienempi lehtikoko, tässä on taas hiukan suurempi lehtikoko. Ja nyt sitten tämä Mangfein alue, niin et kun mä sanoin, että tämä on just niin kuin vanhojen puitten teetä niin kuin tuottajan tietojen mukaan, niin mun mielestä ei oikeastaan mitään suurempaa syytä sitä epäillä, koska tämä Mangfein, vaikka se on siltä kohtuu kuuluisa, niin sen teen hinta ei varsinaisesti ole
niin kuin tolkuttoman korkea edes sen vanhojen puitten teen. Ja mä oon täällä tuottajalta nyt maistanut niin kuin lukuisia eri teelaatuja ja niillä on kyllä niin kuin semmosia, mitkä on ihan selkeästi niin kuin vanhojen puitten puerin näköisiä lehtiä ja sitten myös makuusia. Että ei ole mitään syytä sitä epäillä. Ja sitten tässä suupuerissa on sitten se, että nämä on hyvin usein syksyn teetä. Eli että aika usein se kevään tee, niin se menee ehkä Shengpueriin, koska siinä on vähän tiiviimpi maku ja siinä on ne kaikista hienoimmat piirteet. Ja sitten syksyn tee on vähän semmoista pehmeämpää ja miedompaa mauta ja sitten aika usein sitten saattaa olla, että suupueri tehdään siitä. Ja se vanhojen puitten tee erityisesti syksyn sadosta, kun se keväänkään sato ei välttämättä tarvitse olla hullun kallis tämmöisellä talolla, kun tämä on, niin se syksyn tee on sitä suuremmalla syyllä, niin kuin se on vielä halvempaa. Mä tuossa kiehautan vähän vettä uudestaan, niin se oli laskenut sen verran paljon toi lämpö, niin noin. Ja niin jos mä tuossa näytän tuommoisen sekalaisen kasan, mä tuossa nyt tuosta erottelin teelehteen, että siitä saadaan varmaan ihan hyvin, että tuossa olisi ehkä joku 6-8 grammaa, niin tehdään sitten siitä. Ja sama homma nyt tämän kanssa kuin näiden muidenkin kiekkomaailman puereiden kanssa, että nämä tulee kaikki, niin kuin tulee tässä näin, kun mä, nyt kun tämä video on tässä katsottavissa, niin niin voitte katsoa tuossa kuvauksessa alla, niin on linkki tuotesivulle, että mä laitan tämän niin kuin verkkokauppaan saataville, että voi sieltä sitten, jos on kiinnostunut maistamaan, niin voi sitten sieltä tilailla. Siellä on pussi saatavilla ja kokonaiskakku on saatavilla. Ja niin kun tämä on tämmöinen 200 grammanen kiekko, niin tässä on toi kokonaisenkin kiekko hinta on mun mielestä aika, no en ole vielä päättänyt mikä se hinta on, mutta on niin aika kohtuullinen, että aika kohtuullinen. Niin tuossa noin sitten, niin mä teen kanssa tämän, kun mä tein viime kerralla, että mä tämän lehden itse asiassa huuhtelen nopeasti. Että suupuoreiden kanssa mä teen toisinaan, sen puoreiden kanssa en käytännössä oikeastaan koskaan, jos ei sitten ole niin tosi vanha sen puoli, missä on sitten semmoista niin sitä ikääntynyt makuu sitten jo reippaasti. Näin. Ja se on vaan, toi huutelu vaan, että jotkut tykkää tehdä sen takia, että se hautuu sitten tai avautuu vähän toi lehti nopeammin tai mä teen sitä lähinnä sen takia, että tuossa suupuori, tuossa lehden pinnassa voi olla se fermentoitunut maku ihan erilainen kuin siinä, sit kun sitä on haudutettu pari kertaa, niin mä haluaisin, että mä en saa sitten semmoista niin ensimmäistä haudutusta, mikä on hyvin erilainen kuin ne loput haudutukset. Noin. Ja eli tosiaan 2012 tuotettu tee, eli täällä on nyt sitten se 8-9 vuotta jo ikää, ja se, ei se ole mikään vanha ikä, mutta suupuorin kanssa se on aika olennainen asia sen takia, että toi niin kuin se suupuori, se tavallaan fermentoitunut maku, niin se tavallaan niin kuin, vähän tasantuu siinä, kun sitä iätetään jonkun aikaa. Ja tästä edes toisin kuin siinä edellisessä oli myös sama homma, että se oli muistaakseni 2014, niin se oli vähän kirkkaampi, mutta tässä itse asiassa väri on kohtuullisen utunen, että tässä ei niin kuin varsinaisesti ehkä näy toi, että siinä on jonkin verran ikää. Ja toi kakuiksi puristaminen, niin se on saattaa olla semmoinen, mikä kanssa vaikuttaa tässä hiukan, että se saattaa tavallaan uudestaan niin kuin vähän niin kuin utuntua se tee, kun se puristetaan kakuiksi, mutta että jos taisi ollut puristettu 2012 vuonna, niin saattaisi olla vähän erinäköistä nyt, mutta nyt kun tämä on ihan hiljattain jouduttu kostuttaa taas se lehti uudestaan ja sitten puristamaan, niin se voi olla, että sitten toi utuisuus vähän niin kuin palaa sitten sen takia. Mä en kuivaa teetä tuossa tuoksutellut hirveästi, niin jos palataan vielä siihen asti, että semmoinen, niin kuin, tässä ei ole semmoista, niin kuin mutaistuoksu ihan hirveästi. Lähinnä semmoinen niin kuin kaarna ja semmoinen raikas kaarnaisuus. Ja on siis hiukan semmoinen, niin kuin, semmoinen umamin mehevä sävy myös, mikä on vähän se suupuoris, joskus sit löytyy se. Joo, tässä on sitten semmoista niin kuin sitä oikein semmoista niin kuin makeet suupuorin tuoksua, mutta tässä on kyllä aika semmoinen niin kuin siellä on vähän niin kuin, jos on suitsukkeet tuttu, niin semmoinen agarpuun sävy sieltä löytyy. Ja sitten tässä on semmoista raikkautta kyllä aika paljon tässä tuoksua. Tässä on hassu, että tässä on vähän sitä semmoista mutaista kyllä jonkin verran, mutta sitten on semmoista raikkautta myös paljon. Ja tulee mieleen se semmoinen niin kuin männyn kaarna, sen tyyppinen tuoksu. Joo, että siinä on semmoinen niin kuin, se makee suupuerin semmoinen se maatuneisuuden maku. Semmoisessa vähän makeessa muodossa. Se tuntuu tuossa maun ihan siinä alussa.
Ja sitten sen jälkeen niin toi, se just tämän Linsangin kaiken kaikkiaan niin kuin se maun piirre on semmoinen niin kuin puhdas ja raikas maku, ja tota, joskus semmoisia hedelmäisiäkin sävyjä, semmoisia kukkaisuuksia jonkin verran, mutta erityisesti semmoinen niin kuin voimakas raikkaus, ja se tässä, niin se on tuossa alussa se perussuupueri niin kuin maku, semmoinen vähän makees muodos, ja sitten sen jälkeen se raikkaus tulee sieltä taustalta esiin. Että tässä on niin kuin just niitä juttuja, mistä mä saatoin ehkä siinä edellisessä videossakin puhua, että just kun vanhoista puustit tehdään suupueriin, niin ne jää mun mielestä vähän turhan puhtaan makuisiksi. Että mä kaipaisin, että siinä olisi semmoista, niin kuin se fermentaation maku olisi kompleksinen, että siinä olisi semmoisia yrttisiä sävyjä, joskus siinä on semmoista kamferia, niin sitä mä kaipaan, ja sitten että olisi semmoisia voimakkaita puun sävyjä. Niin tässäkin on vähän sillä tavalla, että se on tuossa alusta toi suupuerin maku aika selkeä, ja se on niin kuin se tuttu sävy, mutta sitten sieltä tulee sitten raikkaus taustalta, ja sitten sen jälkeen niin tässä se tuon maus, niin kuin tuossa kehityksessä jälkimaus, niin se täyteläisyys ei ole ehkä ihan parhaimmasta päästä tässä, että siellä maistuu se vanhan puun puuerin maku, semmoinen niin kuin raikas jatkuva maku siellä taustalla. Ja tuossa kun tuota lehteä katsoo, niin toi lehti näyttää kyllä just aika ehjältä, että tässä ei ole mitään tolkuttoman voimakasta tota fermentaatio tehty, että tässä on säilynyt toi lehden rakenne niin kuin melko ehjänä. Siinä näkyy jopa hiukan jopa vihertävää, tai no ei se nyt ihan vihertävää ole, mutta siinä on muutakin kuin mustaa väriä. Niin se kertoo ehkä just siitä, että se ei ole niin kuin ihan voimakkaimmasta päästä toi fermentaatio edes ollut tässä. Ja tämä Mangfei, tämä tota vuori, niin mä oon tässä täältä samalta tuottajalta maistanut nyt hiljattain myös niiden Schenkpueri. Ja mulla oli semmoinen yksi, mikä oli 2018 tai 2019 just vanhojen puitten Schenkpueri. Se oli ihan mieletön tee, että siinä on ihan hirveän niin kuin puhdas ja voimakas maku. Ja vaikka tekee monta kertaa, niin siinä pysyy se voimakkuus tosi hyvänä jatkuvasti. Ja mä voin saattaa olla, että mä hankin sitä myös tähän kiekkomaailmaan, mutta katsellaan nyt, että en ole nyt sen osalta vielä päättänyt, että otanko mut mahdollisesti. Ja kaarnaisiin sävyi. Nyt puhdistusta tuoksu. Tässä se suupuerin kaikista mehemmin sävyi vähän hävisi, ja nyt tuli semmoinen niin puhtaampi puinen kaarnainen tuoksu. Ja tämä on just niin kuin, miten se niin kuin kuvaisi, että tämä on just tavallaan niin kuin se vanhojen puitten puer, ja sitten siinä on semmoinen niin kuin shoe-puer-peite päällä. Että tämä on teinä ehkä sellaisella, ketä tykkää just semmoisesta tosi puhtaasta ja semmoisesta tyylikkäästä mausta, mikä on tosi jatkuva ja puhdas, mutta sitten kaipaa siihen semmoista niin kuin mehevämpää sävypintaa, niin tämä voisi olla sitten sellaiselle puerijuojalle ehkä niin kuin aika optimaalinen. Mutta mun mielestä ehkä mun makuuta on ehkä vähän turhan niin kuin raikas, että mä kaipaisin just sitä semmoista sen suupuerin kompleksisuutta nimenomaan. Ja tää on semmoinen enemmänkin niin kuin vanhojen puitten Schenkpueri, missä on sitten tavallaan tämmöinen niin kuin suupuer-peite päällä. Että se on niin kuin ihan niin kuin tuossa sanoin, niin maun alus on semmoinen niin kuin umaminen, semmoinen niin kuin multainen sävy ja semmoinen juurakko. Mutta sitten hyvin nopeasti se niinku väistyy siitä. Ja sitten heti, maun kehityksessä jälkimaus, heti se muuttuu semmoiseksi raikkaaksi ja jatkuvaksi enemmänkin. Ja vähän, no joo, vähän semmoista niinku kaakaoista sävyä siinä ihan alussa kanssa. Jo, siinä on semmoinen tietty kaakaoinen piirre, semmoinen niinku puhdas kaakao, missä ei ole mitään makuaineita eikä ei maitoa eikä mitään sokereita, vaan semmoinen puhdas kaakao. Niin siinä on jotain siinä alussa vähän niin kuin sellaista sävyä. Joo, en mä tiedä. En mä tästä oikeastaan, mä olisin vaikka hiukan tuota lehteä vielä tuosta näyttää, että miltä se näyttää, niin sikäli kun suostuu pysymään tuossa pystyssä, noin. Näyttää tuosta hiukan. Joo, siinä näkyy, niin kuin, että siinä on tuommoista vaaleampaa väriä myös. Että se kertoo kyllä siitä, että siinä se fermentaatio ei ole ollut niin kuin ihan loppuun asti vedetty. Että se on jätetty just. Ja sekin osittain tietysti sit vaikuttaa just siihen, että siinä on se semmoinen raikas maku.
Siinä on vielä maljan pohjalla hiukan tuota haudutettua teetä. Yes. Okei, okay. Eipä siinä kai sen kummempia. Se katkaa tuossa kuvauksessa, on linkki siihen tuotesivulle ja ei kai siinä muuta. Jos haluatte, että näitä kiekkomaailman videoita tulee, niin tilatkaa nyt vaikka yksi pussi tai kokonainen kiekko testiin, niin aika lailla mä niin kuin rahoitan sitä sille, että okei, paljon näitä menee kaupaksi, niin sit sen mukaisesti mä sitten hankin niitä lisää. Et jos nyt saadaan, että jonkin verran liikkuu ja kyllä noita edellisiä kiekkoja on kaikki jo myyty, niin, niin mä pystyn siltä pohjalta sit hankkimaan lisää kiinnostavia puereita. Mä luulen, että nyt tällä hetkellä niin mun tavoite olisi se, että mulla nyt oli pari shoe-pueria, niin mä palaan seuraavaksi Sheng-pueriin. Voi olla, että tulee joku Hunanin tumma tee tähän väliin. Ja mutta tarkoitus olisi tilata semmoista Sheng-pueri sieltä jostain 2005-2012 väliltä. Et se on mun mielestä semmoinen aika, niinku, se on aika kultainen ikä, että se on semmoinen niinku noin 10 vuotta tai hiukan päälle. Ja mä tykkään itse sen ikäisistä. Ne on aika kohtuuhintaisia usein myös. Ja varsinkin, jos ei ota semmoisia niinku hypetettyjä juttuja, vaan semmoisia, mitkä lentää vähän niinku tutkan alla. Niin semmoisia juttuja, niin ne mua kovasti kiinnostaa. Sanotaan, että erityisesti siinä 2005-2010 välillä, niin semmoisia Sheng-puereita. Ja mä tutkin tuossa myös hiukan, että shoe-puereit myös, mutta ehkä hiukan vanhempaa sitten myös. Mutta en mä mene sinne minnekään 20-vuotiaisiin nyt tässä kohtaa vielä, että enemmänkin sitä 2005-2010 väliin jotain sellaista. Ja se olisi nyt suunnitelma. Ja tästä teistä sanotaan näin, että jos mä olisin niin kuin tätä Kiinassa maistamassa ja nyt olisi päätös, että tosiaan sitä on niin kuin kiloja, satoja kiloja, niin otatko sitä myyntiä, niin mä luulen, että mä todennäköisesti löytäisin shoe-puerin, mikä olisi enemmän mun makuun kuin tämä. Tämä on niin kuin teille, ketä niin kuin haluaa, että shoe-puerin olisi niin kuin puhtaan makusta, semmoista aika elementaalista puhdasta, niin tämä on ehkä teille, mutta tämä on mun maku ehkä vähän turhan puhdas. Mä kokisin, että tämä on vähän niin kuin, että se ei ehkä tapahdu ihan riittävästi just mun makuun. Voi olla, että jos olisi muita vaihtoehtoja, niin todennäköisesti en välttämättä ottaisi tätä. Tosin tämä ei ollut mikään kovin kalliste, että sitten mä mietin kyllä sitä aina sillä tavalla myös, että okei, tämä on vaan yksi tyyli, että sitten, että vaikka se on nyt ihan just mun suosikki, niin on kuitenkin ihmisiä, kun tykkää tästä tyylistä tai tykkää ihan kaikesta shoe-puerista, niin että siltä on tämä ihan validi ja kyllä tämä niin ihan nautinnollinen juoda, mutta jos ihan kriittisiä olen, mä sanoisin, että tämä on ehkä just semmoinen, niin kuin, ehkä semmoinen niin kuin ihan ok shoe-pueri, mutta en mä nyt sanoisi, että tämä on mikään valtavan mielenkiintoinen. Et mun mielestä ihan laadukkaasti tehty ja ihan siltä on mielenkiintoinen juoda, mutta ei nyt mikään erinomainen mun mielestä. Mutta semmoista tällä kertaa ja katsellaan ensi kerralla jotain muuta. Yes, se on moi.